tietenkin nuo erot on hyvin pieniä tällä hetkellä. Kärjen ja Hamiltonin neljäntenä niin ero on alle 20, että hyvin pienistä eroista puhutaan. Ai. Siinä menee Sebastian Bourdain aikaa jo sitten pieleen. Hän käy siellä todella leveänä tuolla turva-alueella ja nyt sitten tuo säännöstö onkin jo muuttunut, että seuraavan 20 minuutin aikana ei pitäisi sataa, ja se tarkoittaa sitä, että ollaan jo aika lähellä viimeistä aikaa. Ja nyt on Vetteli tekemässä kovaa aikaa. 24.9 ensimmäinen sektori, kun nopein aika on sillä ollut 24.6 trullilla. Että Vetteli voi kyllä vielä nousta sinne minne vaan. Joo, ja tässä on nyt tämä Bourdain virhe, että vähän liian pitkälle vaan laski ja ei enää pito riittänyt. Timo Glock on niin ikään parantamassa omaa aikaansa, samoin Jenson Button, joka on muuten kymmenentenä. Rubens Barrichello hänen tallitoverinsa 15. Ja tässä se näkyy sitten vielä.